saatu Porissa. Sitten tämä naisten superpesiksen ylempien pudotuspelien ensimmäinen osaottelu käytyä. Ja Pesäkarhothan pelasi Kempeleen Kirja vastaan. Ensimmäinen jakso 8-3, toinen 3-0 ja siis 2-0 tämä ottelu, eli kotijoukkue johtaa tätä sarjaa 1-0. Palkituiksi tulivat kotijoukkueesta Evelina Topparikoksi lyötyä ja hyvää toimintaa ulkokentällä ja ihan muutenkin 100%. Ja sitten Kempeleestä Senni Korhonen ja hänellä yksi tuotu tilillään. Ja täällä meillä on sitten Jarkko Kokko ja Kokela pienessä haastattelussa tämän ensimmäisen ottelun jälkeen. Altaan Kempeleen pelijohtajasta. Näytti aika lailla sellaiselta altavastaaja toiminnalta tänään Pesäkarhoja vastaan, varsinkin ensimmäisen jakson, mutta sitten se vähän tasoittui tuossa, että ei välttämättä Pesäkarhokkaan saanut niin paljon tapahtumia aikaan. Kolmostilanteessa ekalla jaksolla selkeitä eroa, mutta kakkosella ei niinkään. Mutta sitten oli muuta vaihetta tässä välillä. Minkälainen analyysi tästä ottelusta? No joo, tietenkään koko ajan hyvin kulkenut, mutta tietenkin harmittaa tuolla ekalla jaksolla se yksi vuoro, missä se lähti pyörii huonosti, että muutama räpylä viresimme ja sitten kaikki lyönnit oli välissä. Että siitä se lähti jostakin kakkoselle toinen palo ja ei tullut ja sitten tuli kohta pinnoja. Että näin yleensä menee, että tästähän ne palautsi koko palon paikkoja. Totta kai kotijoukko sitten lyö hyvin, kun pääsee sitä tekemään. Ei siinä on sitten tekemätön paikka, jos tilanne pyörii ja tulee kovaa löytyä palloa väliin. Että semmoinen jonkunnäköinen taistelu kuitenkin oli tuossa meillä, että ihan asiallista ulkopeliä, mutta ei koko ajan räpylä on vireessä ja sille muutaman vire mahtuu sekkaan, niin sitten se näkyy tuolla tulostaululla, että sisäpeli pitää jotakin keksiä, kyllä nyt jotakin saatiin aikaistakin, että 10-3 tilannetta, ja nyt sitten juoksun lyöminen on taas toinen haaste siinä, mutta että ihan semmoinen jonkunnäköinen matsi, totta kai harmittaa hävillä, ja sitten vielä joutuu saikkaamaan tuomioidenkin kanssa välillä, että yksi näyttö menevän mun mielestä vähän väärin. Jos se kerta mä olin lyöty, niin se oli lyöty. Tuskin se peli vaikutti, mutta tässä sen verran olla edellä. Näin juuri. Mutta tosiaan hyviä lyöntejä sitten siinä vaiheessa, kun Pesäkarhut sai rullaamaan siinä ensimmäisellä jaksolla, niin eihän niitä nyt helppo ollut niistä muuta tehdä, kun sitten heikata kotiin päin ja nopeat juoksijat edellä menivät, niin juoksuja tuli. No joo, näin se meni. Että muutenhan tuolla on olla vuoroillis se asia, että se on ihan hyvä, että ulkona kohtuu hyvää pelikoja. Pientä virittämistä sitten perjantaiotteluun. No totta kai, pitää katsoa, että ketä saadaan mukaan. No niin, hyvä. Toivotaan, että ainakin 12. Näin. Hei, kiitoksia ja sitten jatketaan Jarkon kanssa. Pokela, onneksi olkoon tästä ottelusta. Kans tämmönen kaksivaiheinen peli, että siinä yhdessä vuoroparissa sitten tapahtuu aika paljon positiivisia asioita ja molemmilla tuli näitä harhaheittoja jonkun verran. Näetkö, että on pelin niin kuin vaiheessa, että tulee jännitystä enemmän vai oliko se vaan sitten sattumien summa, että vähän lipsahtaa? Niin, no se varmaan vaikea sanoa. Kyllähän se nyt monesti näissä vähän on, että varsinkin näissä sekoissa peleissä, niin se on vähän hermostunut. Hermostunut tämä se pelaaminen ja se hakee vähän niin kuin itseään ja sitten vielä tuonne pikku sadekkeen, että välillä vähän lipsu pallot ja sitten se aina vähän on välillä tippu räpylöistä. Vaikea nyt sanoa sitten, että niin kuin mistä se johtuu niin kuin, että monen asian summa varmaan vaihtuneensa sen puolen. Monipuolisesti Pesäkarhut sitten kyllä löi ja toi, että se on niin kuin hieno asia. Ja joo, ja kyllä me niin kuin sanotaan, sitten päästiin tuosta ykköstilanteesta eteenpäin, niin sitten pelattiin hyvin. Hyvin purettiin kakkosta ja hyvin lyöntiin, että oli hyviä vapareita siinä useampia, ja siihen niin kuin erittäin tyytyväinen. Vielä pitää tarkentaa tuota vaihtotilanne pelaamista. Tiedettiin, että vastustaja tulee siihen röykkeesti pelaa ja pelaa sitä keskustaa siitä tukkoon, niin siihen meillä jäi vielä niin kuin kotitehtäviä, että pari kertaa siinä päästiin vähän koiran verran ja sitä tuli sopivasti, ei saanut kakkospesällä heittoa kiinni, että siitä olisi tullut sitten palo pari kertaa ja se olisi mennyt sitten vähän vaikeaksi se vuoro, mutta
otetaan tähän vastaan ja totta kai ne niin vähän virheet kuuluu näihin peleihin, mutta kyllä meilläkin tarkennettava on, että pitää niin taas vähän keksiä lääkkeitä perjantaille ja sitten taas yritetään uudelleen. Niin, meinasinkin kysyä, että mitä tästä opittiin, mutta sen vastaus oikeastaan tässä, että mitä sieltä sitten löytyy sellaista parannettavaa? No joo, totta kai niin noita, ja kyllähän pesäpallo sellainen peli, että aina löytyy kaikilta parannettavaa, mutta silleen niin tiettyjä asioita semmoisia, mitä pystytään vähän tarkentamaan ja sitten tietenkin vaan se, että saadaan se hyvä traidi taas perjantaille. Tietenkään ei kannata niin ihan lähteä tässä vaiheessa kaikkea opettelemaan uudestaan. Pienet jutut ja sitten vaan uutta yritystä. Juuri näin, tiukka aikataulu pelien osalta ja ei muuta kuin sitten eteenpäin ja hyviä suorituksia kummallekin. No niin, yes, kiitos. Kiitoksia.